vaihtoautomaa ostaa ison autosi. Vaihtoautomaa ostaa pikkuautosi. Tule käymään. Vaihtoautomaa.com. Tervetuloa mukaan Kaasujalka-ohjelmaan. Aloitamme tänään jo sarjan 9. tuotantokauden. Aivan ensimmäiseksi tutustumme todella tunnettuun jenkkiautoon. Kysymyksessä on nimittäin entinen Hurricanes-bändin Roadrunner Cadillac. Tämä tuli semmoisena varaa-autona, kun tämä 56 Chevy on rakenteella, niin piti saada nopeammin tai joku nopeampi projekti ajoa kuntoon siitä. Ja sitten siskon miehellä, tämä oli myytävänä, niin Marin kanssa, vaimon kanssa päätettiin sitten kysyä, että mihin tämä myi sen meille. Ja hinta oli sopiva ja sehän tuli sitten meille. Sä oot yli 10 vuoden ajan vieraillut tämän auton kanssa erilaisissa jenkkiautotapahtumissa ja musatapahtumissa. Mikä on se palaute ihmiseltä? Minkälaisia ajatuksia tämä auto heissä herättää? Kyllä siinä palaute on ollut aina ihan positiivista ja kaikilla on ollut hyviä muistoja autosta. Yllättävän paljon löytyy sellaista porukkaa, joka tunnistaa auton ja tietää historiaakin yllättävän paljon. Että ihan mukavia juttutuokioita on ollut aina ihan tapahtumassa kuin tapahtumassa. Tämä Cadillac on lähes 70-vuotias peli. Millaisessa kunnossa se on teknisesti? Nyt on konepelti puuttuu, mutta millaisessa kunnossa Cadillac on? Joo, konepelti on tulossa tuo äänieristys, niin se on helpompi laittaa tuossa irrallaan, mutta tämä on kyllä ihan ikäisenä hyvässä kunnossa. Ruostetta ei käytännössä missään ja tekniikka on nyt käyty kaikki läpi, jarrut, moottorit, vaihteistot. Tämä on ainakin tähän asti toiminut, pitää puuta koputtaa ihan hyvin. Liikut tällä autolla ympäri Suomen maanteillä. Millaista tämmöisellä Cadillacilla on kurvailla? Tämä on yllättävän mukava ajella. Itsekin oikein yllätyisi, kun pääsit tuonne hyvälle tielle kokeilemaan. Tietysti nykyaikaiset renkaat tekee siihen paljon ja mukavuutta lisää, mutta ihan sit vielä etuistunut semmoinen sohva, mukava istua siinä, niin se on ihan mukava körrytellä menemään. Kerro vähän tämän auton tekniikasta. Millaista laitteesta on kysymys? No, tämä on ihan, moottori on ihan alkuperäinen, samoin vaihteisto, takasilta. Ainut, mikä ollaan muutettu, on tuo jarru pääsydintä, joka on kaksipiirinen nykyään. Eli se on vähän turvallisempi käyttää, niin on kaksi piiriä. Että jos toinen häviää, niin toinen on vielä käytössä. Etupyörien laakerit on vaihdettu kuulalaakereista rullalaakereihin. Se on myös tehty nyt ihan pari vuotta sitten. Että sitä hajosi laakeriin, niin saman tien oli helppo vaihtaa sitten parempaan systeemiin siinä. Keulalla hyrskyttää V8. Millainen toi pata on? Ei se mikään raketti ole, mutta nyt no, Atte kävi meitä vähän jälppaamassa kaasarin kanssa, pisti kaikki kohdalleen, niin kulku parantui huomattavasti. Ja kyllä se ihan mukava tuo tiellä, että tavoite tehdä. Ja bensakulutuskaan ei ole enää mikään päätä huimaa, vaan ottaen huomioon auton koon ja painon ja iän. Niin. Eli kun moottori on se 331, eli 5,4-litrainen kone. Ja neliportainen automaatti on jatkeena. Ja siinäpä se on.
jokaiselle Hurricanes-fanille tämä auto on niin kuin tavallaan tämmöinen pyhä. Millaisia kommentteja tai viestejä olet saanut heiltä, kun he näkevät tämän auton jossain? Kyllä se on ihan positiivista ollut sekin, että kaikilla on hyviä muistoja autosta ja yllättävän paljon ihmiset tunnistaa sitä kyllä vielä. Ja just nimenomaan tällaiset muusikot, ketkä soittaa näitä Kanesien kappaleita, niin ne on ollut kiinnostuneita. Tullut ihan tuolta yllättävitäkin taholta tullut CD-levykin tuli yhdeltä bändiltä, ne otti yhteyttä, siis sen kautta yhteyttä, että sulla oli tämmöinen auto, että hienoa, kun pidät kunnossa, että tuossa on levy. Sä oot pitkään harrastanut jenkkiautoja ja tää on semmoinen kruunun jalokivi sun kokoelmassa. Mikä niissä jenkeissä oikein viehättää? Joo, se on aika vaikea sanoa. Eikä se ole se V8 ääni. Se on ainakin se yksi syy siinä. Sitten se on siinä, että tämä tekniikka on näissä niin mahdottoman helppoa. Sä omistat tämmöisen todellisen rock-auton, klassikkoauton. Voisitko kuvitella, että joskus tästä luopuisit? Kyllähän se varmaan joskus tulee kumminkin eteen. No katsotaan nyt niin kauan, kun suinkin on mahdollista, niin yritetään pitää auto kunnossa ja kuskin ajokunnossa. Kun rouvan kanssa täällä ajelitte ympäri Suomea, niin kerro vähän millaista musiikkia siellä kuunnella. Me ei tässä oikeastaan kuunnella musiikkia ensikään, me vaan jutellaan siinä ja yleensä kun mennään, niin siinä aina puhutaan siitä tapahtumasta ja kaikkea muuta siinä suunnitellaan mennessä. Että ei se mennä johonkin semmoisen tapahtumaan, että mennään niin porukalla ja letkassa ajetaan, niin siinä ihastellaan sitä aina muita autoja kanssa samalla. Moni muukin on sanonut, että paras musiikki on se V8 ääni. Siinä on se oma soundi. Millaisia asioita sulle jenkkiauto harrastaminen ja tämä cruisin kulttuuri ja cruisailu antaa? Se on nyt 89 vuonna ostettiin ensimmäinen jenkki, niin sen jälkeen niin tätä kaveriporukkaa on tullut ihan hirveästi lisää. Ihan ympäri Suomea. Kaikki porukka, ihan mahdottoman mukavaa porukkaa. Ja siinä hyvä tämä osien etsiminen ja muukin, niin aina pistää sanaa kiertämään, niin aina joku tietää, että kellä voisi olla semmoinen, ja se lähtee letka siitä purkaantumaan. Niin se on kyllä hyvä yhteishenki on porukalla kyllä. No, sä oot tämmönen autojen rakentaja, tää Cadillac on hienossa kunnossa, vaikka konepelti onkin nyt laitettavana, niin mikä se on, Kari, sun seuraava tämmönen rakennusprojekti? Se on tässä vieressä, tää 5-kuutonen Chevrolet. Se on 2009 vuonna pistettiin palasiksi, nyt se on vasta noissa kasapäin. Katsotaan, milloin se valmistuu. Toivottavasti valmistuu vielä, että ei tarvitse keskeneräisenä myö pois sitä. Henry Fordin säätiö tekee Suomessa arvokasta liikenneturvallisuustyötä. Siitä seuraavaksi. Tässä sun takana on Fordin uusi superauto Mustang Mach-E GT. Kerro vähän millaista vauhtihirmusta on kysymys. No, GT tietysti luo paljon odotuksia sille autolle. Ja jos me verrataan normaali nelivetoseen isoakkuseen Mustang Mach-E:hen, niin teho on enemmän 487 hevosvoimaa ja vääntömomentti maksimissaan 860 newtonia. Eli se tarkoittaa sitä, että auto kiihtyy 0-100 noin 3,7 sekuntia. Tietysti talvi luo sille vähän haasteita, kerta pito ei meinaa riittää, mutta kesäolosuhteessa kiihtyy kyllä varsin hyvin. Ja jos me verrataan sitä normaali siihen nelivetoseen isoakkuseen,
niin takamoottori on sama kuin siinä vanhassa tai aikaisemmassa nelivedossa, mutta etumoottori on isompi ja sillä luodaan sitten myös enemmän sitä tehoa. Itse iso akku on aivan sama, mikä siinä isoakkuisessa nelivetosessakin normaalisti. Etujarrut on isommat, 382 milliset etujarrulevyt, 6-mäntäiset Brembon jarrusatulat ja sitten meillä on urheilullisemmat istuimet, ihan erilaiset, mitä niin kuin normaali käyttöauto on tämmöiseen maa-eihän saa. Mutta ulkopuolelta oikeastaan erottaa jo hyvin nopeasti sit myös tämän muotoilupuolen, eli se on vähän urheilullisempi tuo etupuskuri. Sivuhelmat vähän poikkeaa ja sitten takana meillä on diffusori siellä puskurin alla. Eli myös tämmöistä urheilullista näköä siihen tulee. Ja kuten tuosta takana olevasta autosta huomaa, niin myös nämä erikoisvärit. Eli toi keltainen, mikä näkyy tuossa taustalla ja sitten meillä on vielä Grabber Blue, mikä oli saatavana myöskin First Edition malliin, mutta ei ole normaalimalleihin ei ole saatavina. Tässä autossa on tämmöinen MagneRide-jousitus. Millaisia ominaisuuksia se tarjoaa? No, jousitusjärjestelmä on täysin säätyvä, mikä tarkoittaa sitä, että iskunvaimentimen jäykkyyttä voidaan säätää niin kuin aktiivisesti ajon aikana. Myös ajotila-asetukset vaikuttaa siihen alustan kovuuteen. Ja toi MagneRide-järjestelmähän on meillä ollut jo aikaisemmin niin kuin normaali Mustangissa käytössä 2019 mallista eteenpäin. Ja nyt se on otettu myös tähän GT:hen ja se pohjautuu siihen, että iskunvaimentimessa oleva öljy on semmoista metallihiukkasia sisältävää tai semmoista magnetisoituvaa nestettä. Eli kun me johdetaan sinne iskunvaimentimen venttiilistöön sähkövirta, niin se neste jäykistyy ja sillä me voidaan muuttaa sen iskunvaimentimen ominaisuuksia, eli periaatteessa sen jäykkyyttä. Ja se, että järjestelmä on aktiivinen, niin se tarkoittaa sitä, että jos me jarrutetaan ja paino siirtyy autossa etuakselille, niin etuiskuvaimennusta jäykistetään ja kaarteessa jäykistetään aina niin kuin ulompia iskuvaimentimia. Eli periaatteessa, jos me käännytään vasemmalle jyrkästi, niin oikean puolen iskuvaimentimet jäykistyy ja sitten se auto pysyy paremmin balanssissa ja on paremmin ajettavissa. Onko tämmöistä jousituksesta apua ihan normiajossa? On siitä. Esimerkiksi se, että ne iskuvaimentimet jäykistyy jarruttaessa, niin se lyhentää myös jarrutusmatkaa, eli tekee siitä autosta myös turvallisemman ja vakaamman tietysti siinä tilanteessa. Mach-E GT näyttää ulospäin aika lailla perinteiseltä perheautolta, mutta kysymyksessä on melkoinen superurheiluauto. Joo, kyllä. Mielestäni on ihan mukavakin, että se ei ole sinänsä niin kuin niin sanotun urheilu- tai superauton näköinen, vaan kyseessä on tämmöinen normaaliauton näköinen auto ja sillä kuitenkin suorituskyky on aika huima. Ja vääntömomentti pitkästä aikaa ainakin meidän autoissa on semmoinen, että kun painaa niin sanotusti tallan pohjaa, niin rupeaa kyllä hymy tulee väkisinkin kasvoille, että joutuu jo vähän niin kuin siristää silmiäkin ja katsoa, että mihin päin se lähtee niin sanotusti menemään. Brittiläinen Bentley-tehdas valmistaa unelmalaitteita. Pääsimme kokeilemaan pakkaskelillä todellista autokarkkia, nimittäin GT-version avomallia. Joo, eli tämä on meidän Continental GT-sarjan uusin ja tehokkain tulokas. Siitä löytyy V8-versio, mutta tämä on W12-moottorilla varustettu ja siitä vielä sporttisemmaksi tehty versio. Eli aikaisemminkin on V12-moottori löytynyt, mutta tästä on haluttu tehoiltaan ja ajettavuudeltaan tehdä vielä kaikista sporttisin GT-versio. Unohtamatta kuitenkaan
sisustan viimeistelyä ja luksuspuolta, mikä on meille se tärkein juttu. No, tässä on haettu semmoista klassista kauneutta. Tämähän on mallina se, joka aikanaan Bentleyn lähetti uudelleen nousuun niin sanotusti. Että jos kadulla kysytään, että millainen on Bentley, niin 90 sanoo, että se on tämä malli. Eli kyllä tässä muodot ja linjat ja semmoinen mieleen painuvuus on osunut kyllä kohilleen, että hyvin on jäänyt ihmisten mieleen. Millaisen suorituskyvyn tämä Bentley tarjoaa? Sanotaan, että riittävän. Että tehoa on 659 hevosvoimaa, 900 newtonmetriä vääntöä, 0-100 kiihtyy 3,6 sekunnissa ja huippunopeus on 335. Suomeen riittää vallan hyvin. Tänä päivänä Bentley on vahva merkki tuolla hybridikatumaastureiden puolella, mutta millainen kysyntä näille sporttiversioille on Suomessa? Kyllä näillekin löytyy se oma ostaja- ja kysyjäkuntansa, että Porschella on paljon 911 faneja, niin tämä ei ole samanlainen auto, mutta tietyllä tapaa ehkä kosiskelee samaa kohderyhmää. Että kyllä näitä Suomeenkin on isoilla moottoreilla jäänyt, että toki kovasti odotetaan tästäkin hybridiä, mutta kyllä se sieltä tulee vielä. Millainen autoilija hankkii Bentley? Henkilö, joka nauttii käsityöstä, viimeistellystä tuotteesta, loistotuotteesta, on nähnyt ehkä jo vähän sitä sun tätä ja haluaa palkita itseään nautinnolla, elämyksellä. Ehkä se voisi olla semmoinen yhdistävä tekijä ihmisissä, jotka näitä ostaa. Millaisia fiiliksiä se ajaminen tämmöisellä autolla voi antaa? Mä näkisin, että varmasti ylpeyttä siihen, että on mahdollista ajaa tällaisella autolla, että on onnistunut valinnoissaan elämänsä aikana niin, että saa ja pystyy ajaa tämmöisellä autolla, näkee tämän viimeistelyn tason, ajamisen upeuden ja mukavuuden ja se, että pääsee kokemaan sitä joka päivä, niin ylpeys ja mahtavuus kaiken kaikkiaan ajamisessa. Tämä otetaan vaikka 10 vuotta taaksepäin, niin se sosiaalinen stigma tämmöisen omistamisesta on varmasti ollut negatiivisempi kuin nykypäivänä. Johtuu monesta asiasta, että on paljon enemmän tarjolla niin sanottuja luksustuotteita ja se on enemmän hyväksyttävää, että elämästä nauttii. Niin nykypäivänä on kyllä, huomaa tämän muutaman vuoden aikana, mitä ollaan oltu toiminnassa Suomessa, että on yleisesti hyväksyttävämpää näyttää, että nauttii elämästä kuin jopa 3 vuotta sitten. Nyt vuorossa on kaasujalan ja vaihtoautomaan taitoajokilpailu. Kukahan on nopein ja taitavin kuljettaja tällä tuotantokaudella? Tervetuloa tänne kaasujalan ja vaihtoautomaan taitoajokilpailuun. Mulla on tässä ensimmäinen kokelas. Kukas olet ja mitä teet? Mä oon Rantasen Dani ja mä oon tämmönen olympiatyylin nyrkkeilijä. Minkälainen autoiluhistoria sulla on, Dani? No tykkään ajaa kovaa ja en tällä hetkellä omista mitään omaa autoa, mutta sitten kun aina kun kaverit lainaa jotain omia nopeita autoja tai muuta, niin sitten tykkään ajalla paljon. Pikkulinnut myös kertoo, että sulla on sponsoriauto. Joo, nyt on niin hyvä tilanne. Nyt viimeisen vuoden aikana tutustunut aika moniin ihmisiin ja näin, niin saanut sen kautta yhteyksiä ja sponsoreita, niin sitten päässyt tutustumaan kyseisiä sponsoreita, niin sitten, jonka kautta on sitten pystynyt saamaan tuollaisen niin sponsoriauto. Niin sitten se helpottaa aika paljon, kulkee just kun asun Tampereella, niin välimatka on tuohon treenipaikkaan jonkun verran, niin sitten pääsee helposti autolla sinne ja muihin kisareissuun ja tälleen. Sä oot tosiaankin tunnettu nyrkkeilijä, niin mitäs tulevaisuuden suunnitelmia sulla nyt tälle vuodelle on? Joo, mä olin viimeisen vuoden tuossa Intissä ja tulin käytyä myös parissa kilpailusta. No niin, et sinänsä pieni niin kuin välivuosi, sinänsä ei, mutta tavoitteena on tosiaan 24 vuoden olympialaiset Pariisissa.
Ja tota noin, niin sinne nyt sponsorit ja tukiverkon kanssa yhdessä niistä toivottavasti päästään. Ja todellakin päästään sinne tavoitteeseen. Hienoa. Hei, lähdetäänkö käymään läpi toi rata, niin pääset sitten suorittamaan? Estehän näin. Vaihtoautomaan taitoajokisan kolmas kausi on nyt korkattu. Daniel, miltä se rata ja auto tuntui? Tuli mieleen, pakko sanoa vähän tuo autokoulu liukosajan rata, niin että mä nekin Clioilla ajanut, oli siis yritti kääntyä, niin jumalauta, ei vaan ratti kääntynyt. Ja siinä oli tuo pinkki nalle, niin teki mieli tempasta nalle ja pataa. Et se oli siis yllättävän hauskaa, mutta niin siis tosi jännä tuntunut auto. Onko sulla kuinka kokemusta tuommoisen manuaalivaihteisen auton ajamisesta? Hyvä kysymys itse asiassa. No, niin mä en kyllä, meillä aina perheessä on ollut automaattiauto, niin, niin kuin ajakoulu, kun kaikki niin kuin liikennesäännöt oli tuttuja. Mutta sitten niin kuin toi just manuaalivaihtainen auto, niin siinä on aina ollut vähän ongelmaa. Ei tule ikinä sitä kunnon tatsia. Tykkään ajaa automaatilla, että pystyy räplaamaan kännykkää yhdellä kädellä ja sitten ajaa toisella. No niin, eli sun ajoaikasi on nyt sitten 1.21 ja siihen vähän on sitten lisätty noita sakkosekuntteja pienistä ohituksista tuolla. Niin yhteisajaksi tulee 1.26. Mitäs no niin. Oot mieltä? No sakot on ihan tuttuja hommia, niin en ole yhtään siitä yllättynyt, mutta toivottavasti kukaan ei rikosta mennä. Mä haluan pysyä ykkösenä. Daniel, hei, kiitos osallistumisesta ja onnea kaikkeen sun kisoihin. Jees, kiitos paljon. Viikon päästä jatketaan. Muista hakea ilmainen kaasujalkalehti telineistä ympäri Suomen. Kiva, kun olit mukana. Moi moi! Vaihtoautomaa ostaa ison autosi. Vaihtoautomaa ostaa pikkuautosi. Tule käymään vaihtoautomaa.com.